oikein mukava keli nyt oli. Aurinko paistaa ja ei ole hyttysiä täällä. Sopivan lämmin. Ei tarvinnut hikoilla. Lähdettiin tänne pikkusen alaspäin tuohon notkoon ja tähän noustaan taas ja kiertää tämä reitti tähän suuntaan. Siinä oli muutama turisti tuossa. Tehdään valokuvia tuosta. Torstaita mennään ja viimeinen retkeilypäivä menossa. Jos vielä kävisi iltaisella tuolla pienen kadun kierroksen Myllykoskella vähän kuvaamassa ja kahtelemassa ja kuuntelemassa kosken pauhua. Kattelemassa miten korkealla vesi on tänä kesänä. Siellä ykkösvaaltoja menee selkä vaan näkyy. Jäin tuohon kuvailemaan vähän hetkeksi tuohon ylällä. Kyllä mä sen kiinni saan tästä. Sekin asia on selvinnyt. Katsotaan karttaa. Tässä on tämä lampi. Tässä on hieno. Siihen vaan uimaan. Siihen vaan uimaan. Sieltä persettä on penkki. Ei ole. Tätäkö on hyvin korkealla penkkikin. Onpas hieno paikka. Hetkinen, mennä pääsi. Ei se mitään märkää. No märkää vähän. Ai. Astuu kengät ja pois. Mä ottaisin, se kestäis, mutta ei. Jatkamme matkaa tästä lammelta. On hieno lampi.
Soilun laavulle vaikka mennään. Soilun laavulle 1.3, joo. Siis laava, mikä missä? Joo. Laava. Karitunturi 18.8. Siinä olisi vähän kirintövaara 25.8. Me olemme tässä. Tässä noin. Soilun laavuja tuolta ja takaisin. Siellä näkyy vaeltajat mennä polkua pitkin. Tässä on aika pitkästi näitä pitkoksia. Pitkoksia. Aivan, pitkoksia. Ykkösvaeltaja rupeaa tuolla viisastelemaan. Nyt ei ole kuuma tässä, alkaa tuuli. Vilponen tuuli käy. Ruukaa näkyy tuolla seinällä. Vielä mene piiloon. Mikähän se tuo järvi nyt tuossa on sitten. Täytyy katsoa. Katsoa toi järvi tuossa. Iso se on tuo järvi. Ei ole iso järvi, vaan järvi on iso. Ei ole poroja yhtään. Oho, oli vähän pitkot puut irti. Tarkkana olla, ettei astu jalkaansa mutkalle. Lähdettiin menemään alaspäin. Tuossa on kohta se tulipaikka, laavu.
Oliko nää viime vuonna tämä sepeli tässä? Oliko? Siinäkin on tommonen pieni lampi tuossa. Soilun laavu. Ollaan tultu jo pitkästi. Pitkokset on vähän huonot tässä. Vähän lahonnut. Yeah.